Eve tässä moikka. Aloittelen ensimmäistä videoblogiani ja nyt on maanantai ja kello on, mitä se nyt on? Puoli neljä, siis iltapäivällä. Ja lupasin ensimmäisessä tekstissä, että kerron käsitöistäni ja muista harrastuksistani. Elikkä lähdetään nyt aluksi liikkeelle näistä, mitä tänään löytyi tuolta tiimarista. Mulla on tässä apukäsi käytössä, jotenka mitenkä me saadaan näkymään näissä kamerassa, en tiedä, mutta kokeillaan. Ensimmäiseksi on tällaisia valkoisia pieniä helmiä, joissa on tämmönen hopeanvärinen metalli sisällä. Ja toisena kas kummaa lempivärini vaaleanpunainen, samanlainen. Ja sitten nyt tulee tähän samaan kuvaan kissani Jimi, joka on hyvin kiinnostunut kaikesta mahdollisesta, missä vain on muovia. Sitten täältä löytyy tällaisia ihan valkoisia pieniä helmiä. Ja tämmöisiä, mitä tässä nyt on, vaaleanpunaisia ja harmaita ja violetteja. Siinä ne taitaa sitten melkein olla. Sitten on ihan harmaita täällä ja turkooseja. Joten, ja sitten mitä eilen pujottelin, on ihan valkoiset helmet. Tämmöisiä, mitä nämä nyt on, helmenvalkoisia, ihan pieniä, en tiedä näkyykö, mitenkä saa näkymään, mutta näkyisiköhän ne siitä nauhasta paremmin, en tiedä. Tästä nauhasta varmaan näkyy paremmin. Tämmöisiä ihan valkoisia. Ja tätä nyt sitten olisi tarkoitus työstää eteenpäin. Mutta se, mistä tänään minun piti puhua, kun olin matkalla Tiimariin aamulla. Ja kuinka ollakaan, niin kuin aina ihmisellä, joka liikkuu pyörätuolilla, on hankala tuolla lumen keskellä liikkua. Niin kuinka fiksuja ovatkaan nämä, jotka auraavat näitä teitä. Auraavat niin, että kaikki lumet ovat jalkakäytävän reunassa, jotenka ajelin sitten henkeni uhalla ajotiellä. Ja autoilijalla luonnollisesti olikin sitten hyvin hauskaa. No, siinä sitten tuli erinäköisiä naaman ilmeitä, kun siinä erään tuttavani kanssa hiljalleen käveltiin siellä autotiellä, mutta asiallehan ei mahda mitään tietenkään, mutta paras kommentti oli kuulemma siihen ollut viime talvena, että meillä on tietyt päivät, milloin me aurataan ja milloin ei, että vaikka ei olisi lunta juuri yhtään, niin käydään auraamassa, joten vähän turhan päivästä. Sitä minä en todellakaan voi ymmärtää, että ei ole pelkkä pyörätuoli,
kyseessä vaan rollaattori tai lastenvaunut, niin on äärimmäisen hankala mennä. Siellä tuli muutama ärräpää todettua tänä aamuna, että nyt jos joku katsoo, joka on jossain, mitä näitä on, näitä huoltofirmoja, niin auratkaa nyt ihmeessä. Hermot siinä meni, mutta asiat tuli toimitettua. Mutta ei siitä sen enempää. Päivän parhain uutinen oli tämän päivän aamulehdessä. Oli, että mikä palsta se nyt oli, henkilökohtaiset palsta, että joku mies oli kirjoittanut, että sinä nainen, joka olit viime syksynä siellä ja siellä, mikähän paikka, joku kauppa se oli, niin tavallaan, että ota uudestaan minun yhteyttä, että vaimoni haluaa tietää, mistä me tunnemme toisemme tai jotain sinne päin. Minua nauratti, että kuinka lehdessä voi kysyä tuommoista, että tämä nainen oli siis tältä mieheltä kysynyt luultavasti tai tältä pariskunnalta, että tunnetaanko me toisemme jostain. Ja nyt sen miehen vaimo ehdottomasti haluaa tietää, että mistä me tunnetaan, että ota yhteyttä, nimimerkki, pelasta minun avioliittoni. Että minua ihmetytti, että kuinka näin, mutta siellä oli sitten tähän samaiseen lehti-ilmoitukseen sitten jotain erilaisia kommentteja, että turha tyyliin kirjoitella lehteen, että se ei sillä parane, että antaisit asian olla. Mutta huvitti suunnattomasti tämmöinen ilmoitus lehdessä. Niin kuin ehkä huomaatte, en tiedä näkyykö minun kissa, hyvin kiinnostuneena tässä vieressä seuraa tätä helmien pujottelua ja on mukana. Nyt se ei kyllä tähän kameraan näy, mutta lokoissa on ainakin asento. Mutta näin. Mutta tämä nyt oli aika sekava näin aluksi tämä video, mutta teen parempaa kuin vähän harjannut, että tämä nyt oli ensimmäinen blogini ja näin, että toivottavasti jaksoitte tämän sekavan videoni katsella. Ei ole tietenkään luonnollisesti pakko katsoa, että voi olla myös katsomatta, mutta tietysti toivon, että kävisitte kaikki katsomassa ja ehkä tykkäämässä tai sitten ette tykkää. Mutta palaillaan joku päivä tässä taas uudestaan kameran eteen ja jutustellaan sitten taas lisää aiheista, mitkä nyt ovat sitten sinä päivänä ajankohtaisia tai miltä tuntuu kenestäkin. Kommentoikaa ja kertokaa mistä haluaisitte kuulla ja näin. Mutta nyt toivotan kaikille tubettajille hyvää päivän jatkoa ja mahdollisen illan ja hyvää yötä ja kaikkea muuta kivaa. Se on moro täältä kameran toiselta puolelta.